Kohta suorassa lähetyksessä kansainvälinen muistimestari Joona Marjakangas kertoo meille, miten muistellaan numeroita. Sitä ennen tehdään pieni tehtävä, joka lämmittää Joonaa tähän. Tässä on 20 korttia ja Joona kertoo katsottua nämä kortit, näiden korttien järjestyksen. Eli näin se käy, oletko valmis? Olen. Ensimmäinen kortti on tässä ja sitten tästä tulee loput. Tässä. Ja täältä siis, tää on eka kortti. Miltä se sinusta vaikuttaa? Mä osaan laskea vaan 4, koska mä oon rumpali. Niin. Okei. Ensimmäisenä oli ruutu 4, Oikein. risti 3, Mm. ruutu akka, Mm. risti akka, Mm. ruutu kuningas, Mm. hertta 10, Mm. risti jätkä, Mm. ruutu 7, Mm. ruutu essä, Mm. pata kuningas, Mm. risti 5, Mm. pata akka, Mm. pata 3, Joo. pata 8, Mm. risti 6, Mm. hertta essä, Mm. pata 9, Mm. ruutu 10, Mm. risti 4 ja hertta 3. Oikein. Kaikki.